No niin, kolmas päivä, kello on... Varttia vaille kaksi. Kolmas päivä, ja kerroppas vähän lyhyesti, että missä mennään. Kompit saatiin justiin kaikki. Eli komppikitarat. Komppikitarat saatiin, eli pohjatyöt on tehty. Eli nyt on kaikkiin biiseihin on rummut, bassot ja komppikitarat. Ja nyt olisi tarkoitus sooloja aloittaa sitten. Nää menee aika nopsaa, kun ne on hallinnassa. Mikäs täällä? Yhtäkkiä tuolla. Ei, kun tarvii soolo saa mitään. Varasta. Hei, ottakaa se kiinni. Pedaalivarassa. Joo. Niin, niin hyvin menee. Nyt on kolmas päivä ja mieli kaikki kompit ja rummut ja bassot soitettu joka biisi. No on tää nyt aika biisi.
Muuta lähtee niinku eteen. Eikö tähän heitä? Tuolla on pitää soittaa. Siksi mä et mikä tässä. Niin olikin joo. Tuohon iskuin ja soittaa. Niin joo. Niin joo. Niin jätket kuuntelee. Passo taitaa vetää tuohon. Tuleekohan sillä kitaralla? Vittu, onko se vetty vähän? Rest in peace ja Death Marchesin Moonlight. Ja tuo se ensimmäinen Rocking Chair. No, biisi tää, riffi tää syntyi. Death Marchin riffi on 2015 vuotta ja Resting Peace on pari vuotta vanha. Sitten syntyi Rocking Chair, syntyi tuossa. No, se sitten varmaan. Niitä on nyt soviteltu treeniksellä sitten. Kuulostaa ihan hyvältä. Niin kuin näin itse sanoin. Onnistuu. Ja kaikilla oli hyviä ideoita siihen. Hyviä. Hyviä, mukava kolme omaakin tuotantoa. Kaikki nuo mun osuudet tuli treeniksellä soitettua. Eihän mä edes tiennyt, mitä mä soitan täällä. Täällä niinkö yleensä se menee, että mä en tiedä yhtään, mitä mä soitan. Niinkö sitten vasta kun studiolla ruvetaan soittamaan. Että niin, niin. Tannes nää noin pieniä kumminkin kohtia. Että niin. Periaatteessa voi vetää mitään vaan. Joo. Se joutuu välillä vähän vetää silloin vähän, että miten tuntuu. Että nuo on kumminkin semmosia pieniä juttuja ja sitten kumminkin niinku suuria juttuja. Joo. Hyvin ne toimii silti. Kaikki. Peska-kitarathan on. Se on paljon monipuolisempi, että kun saa sitä alajynkyä sieltä ja sitten kun on tavallaan perusvire, normivire on siinä mukaan, niin on niin paljon laajempi se sitten se skaala siinä niin kuin soundimaailmalta. Oli ja ihan kyllä yllätyi itse, että oli niin seiskalla pääsi soittaa. Onhan se varmasti näin kuuluu soundit. Soundit levyllä. Seiskat. Soundit. Siis samalla laillahan ne tehdään kaikki. Jotenkin. Kun se vaikuttaa kumminkin eikä. Hetki näkyy. No niin kolme biisiäkin lisää vaikuttaa siihen. Tiedäkö. Päivät on paljon raskaampia. Tietysti osia, jos on piirteensä paljon, niin niitä joutuu hinkata. Joo.
Mutta ei muuta asioita samalla, että meininki aina studio palaa kerrallaan. Ja kaikista hauskinta on se, että sitten kun biisit palaa, niin saa huomioon. Toivotaan, no ei, mä vaan oottelen nyt levyä, että se valmistuu ja tosi mukava kuunnella sitten kuulla kertaa. Toivottavasti joku sanois, että onpa hyvää kuulosta. Toisaalta se on ihan toisenne asia, että ei itsellään mä näitä tehdä. Sitten jos joku tykkään, se on vakivaa sitten. Mutta on siis tulossa kuva levyä ja sitten pääse mihinkin. Mutta joo, viimeinen päivä, tää lähtee ajelleen Kokkolaan päin. 4.5 tuntia. Onneksi on hyvä keli. All right. Ei kai siinä. Yes. Lähdetään kuuntelemaan vielä sämpöä.